No niin, tämä on ihan rutiinikeikka. Tiedät varmaan mitä tehdä. Totta kai. Kun vastassa ovat vampyyrit, on tärkeää valmistautua perusteellisesti. Ne verenimiä kylvät tuhoa ja kauhua, minne ikinä menevätkään. He piiloutuvat työn pimeydessä varjoihin, vaanimaan viattomia uhriaan. Janoten heidän vertaan ilman minkäänlaisia tunnontuskia. Vampyyrit ovat väkeviä ja vaarallisia, mutta ei ole ketään, jota vaarna rintaan ei pysäyttäisi. Eikö niin? Mitä sinulla on päälläsi? Sinähän sanoit, että meidän on varustauduttava perusteellisesti. Uimarenkaalla. Sinähän tiedät, etteivät vampyyrit osaa uida. Niin, mutta me osaamme. Voimme käyttää vampyyrien heikkouksia heitä vastaan. En ole aivan varma vielä kuinka, mutta kyllä me tälle jotakin käyttöä varmasti keksitään. Entä tuo lankakerä? Ajattelin, että voimme virittää ansalankoja. Vampyyrit eivät varmasti katso jalkoihinsa, etenkin kun he liikuskelevat öisin. Silloinhan on pimeää. Mennään, Stefan. Meillä on tehtävä suoritettavana.